Kivasti sai. Elpä siitä tuo koko. Tää on pikapeli. On pakko tulla tästä. Onko tää joku reikä vai tästä alta? Tässä. Tässä on reikä. Ahut pieni reikä. Ahut, koska nyt mä kiitos, kun tehdään istumaan ja käydään katsomaan peliä. Mutta on Sain tullut kaikki pelit maailmassa. Okei, joo. Mikä tää vaste on? Tää pojat nyt. Näitä vastahan ei oo pelattu. Ei, tähän tuli toista loppu. Okei. Tähän on sama. Tää on niinku loppu. Thank you.
Ketkä sitä on nyt kuku? Juho on puolustaja ja Veeti on Veetin puolustaja. Miten lähtee pelaa? Mitkä tässä puolustaa? Juho on ainakin täällä. No niin, Jesse! Hyvä! Sanattu! Minne maa teillä on? Veeti! Juha takana! Kepalle!
kysymys. Voisi vaan tuolta laittaa sinne maan.
katso niitä, kun niistä tulee, katso sitä, mitä mä vaatteen. Vielä vaan! Mennä Juho!
parempi, että mennään Tällainen suhteen. Tämä on proksit jalat. Joo, sillä kävi jo.